Moikka! Mä alan nyt kuvaan tänne YouTubeen tämmösiä moviestarttineet niinku videoita. Ja mä yritän puhua nyt tässä silleen kovaa, koska mä oon yrittänyt niinku miljoona kertaa kuvata tätä videoa, mutta mun ääni on ollut liian hiljainen. Tai sitten niinku, kun mä oon painanut tätä näppäimistöä, niin se tuli mun äänen päälle, niinku, että mun ääntä ei kuulunut, mutta mä yritän puhua nyt kovaa. Mutta siis tää on mun ensimmäinen video, niin tää on aika huono silleen, koska mä en oo ennen kuvannut. Ja niinku mä jäädyn koko ajan ja mun sanasta. Niinku mä en osaa puhua. Mutta siis käykää pyytää kaveriksi mun tyyppi, joka on Iina Unicorn. Voisitko kiitos toimia? Mutta siis oikeasti ihmetellä, kun mun Kimmo ja mä kulutin eilen, mulla oli toi 300, mutta mä antoin vähän irkkuja, niinku ihan vähän vaan. Ja siis käykää pitää kaveriksi mun tyyppiä ja tätä henkilöä, tää on tosi mukava tyyppi. Ja joo. Mitäkään mä sanoa? Mä tiedä. Tosiaan mä sit jöpöttelen tässä vaan jotain ihan randomia. Mun pitäis ladata mun tietokoneelle. Mikä se on? Tämä kuvamuokkaus. Tämä näytelmän kuvaus tai tää. Niin, joo, käykää pitää tätäkin kaveriksi. Mutta siis mun koneelle pitäis kans, että mä voin kotona kuvata, koska mä oon nyt mummulla ja ukilla. Mutta siis, mä en nyt oikeesti tiedä yhtään, että miten mä puhun tässä videossa. Mä en niinku suunnitellut tätä yhtään, mä vaan aloin kuvaa silleen, johoi, okei, mitä ihmettä. Mutta siis, tonne kommentteihin sit voi kans laittaa niinku videoideoita. Niinku, että mitä mä voisin tehdä täällä movessa. Tai sitten niinku jotain muuta pelejä, niinku move, esimerkiksi joku Momio. Tai joku muu ryhmä peli. Mutta siis. Niin. Ja sitten laittakaa kommentteihin myös, että miten mä voin parantaa näitä. Ja niin näitä videoita, koska mä en ole mikään maailman paras, kun mä siis aloitin tosiaan äsken tekemään näitä. Voin näyttää. Mä yritän tosi hiljaisella painaa näitä, niin se ei kuuluisi videoon niin pahasti. No okei, toi ei kuulu. Mutta joo, ehkä pyytään kaveriksi Aleksandro 1. Joo, mä en nyt oikeesti tiedä yhtään, että mitä mä puhun, ja mä toivon, että mun ääni kuuluu, ettei mun tarvitse uudestaan kuvata, koska mun ääni lähtee kohta, kun on kuvannut varmaan miljoona kertaa. Ja siis tää muokkaa mun ääntä aika paljonkin. En tiedä, mitä mä tein ihan. Mulla on jo aika monta aktia täällä. Okei, mä en usko, että ketään kiinnosti, mutta joo. Mä en nyt varmaan kuvaa enempää, koska en halua, että on hirveän pitkä. Ja siis kommentoikaa tämän videoehdotuksia. Että mitä mä voin tehdä täällä movessa tai jotain muuta pelejä, mitä mä voisin pelata. Ja joo. Seuraavat videot tulee olemaan paljon parempia, koska mä harjoittelen tätä puhumista ja näiden videoiden kuvaamista. Moikka! Ja tilatkaa myös kanavaa, jos haluatte nähdä lisää näitä. Ja tykätkää videosta.